pintaan pettävään, mutta kaiken hän vei ja lähti uuden. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jontaloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Top 5 Färmyn vanhaa biisiä. Aloitellaan. Vitonen. Sellainen biisi kuin Mä. Se on todella hyvä biisi. Todella hyvä biisi. Se on kova biisi. 5/5. Itse tykkään. Siinä on jotain. En tiedä. Mutta jotain. Mutta top 4. Huuta. Sekin on aika hyvä, vaikka se on aika raju biisi, mut hyvä. Et, joo. Se on vaan jotenkin niin hyvä, et, niin. 3. Kuolevainen. Sekin on mun yksi mun lemppareista. Et se on vaan niin hyvä biisi. Itse tykkään. 5/5. Täytet pisteet. Et joo. Se on mun lempparibiisi ja tykkään. Ja joo. Top 2 biisi. Sota on huomenna. Sekin on piru hyvä biisi. Itse tykkään. Jotenkin, en mä tiedä miksi, mut vaan tykkään. Kai siinä on aina hyvät sanat, ja niin. Jotenkin se vaan uppoo minun. En tiedä miksi, mutta se vaan uppoo. Et. Joo. Ensin vika lempparibiisi on sellainen kuin Vika Piusa. Et siinä on kunnon Färmy vanha kappale. Siitä mä tykkään oikein kovasti. Et joo, voisin jopa antaa 10/10. Et. Niin. Näin on. Se on kyllä, loistava biisi. Tässä oli mun top 5 Färmyn vanhaa biisiä. Et, joo. Näin on. Se on sitten moro. Nonni, nyt on taas kuu vaihtunut ja nyt on marraskuu, joten hyvää marraskuuta teille kaikille ja tilatkaa mun kanava, please, äkkiä. Mä haluan sanoa sen mun tavoite täyteen, mutta tilatkaa kanava. Joo. Näin on. Tilatkaa ees marraskuun kunniaksi. Et. Joo, hyvää marraskuuta teille kaikille.